nimi on Markus Kanerva. Toimin valtioneuvoston kansliassa kokeileva Suomi hankkeessa. Sen hankkeen tavoitteena on edistää kokeilukulttuuria Suomessa ja tämä on mainittu muun muassa Sipilän strategisessa hallitusohjelmassa, että edistetään kokeilukulttuuria. Kokeilukulttuuri on hyvin laaja käsite. Se voidaan lähteä yleensä tämmöistä niin kuin kokeilevasta asenteesta, vaikka siitä, että jos se yksivuotias ei halua syödä sitä aamupuuroa, voidaan miettiä, miten sellaisella tehdään. Kokeillaan, laitan siihen vähän luomusosetta, uppoako, ei vieläkään uppoa. No, se on tykännyt syödä jogurttia, laitetaanko jogurttia siihen vielä vähän sekaan, ei vieläkään uppoa. Otetaan sitten se sauva sekotin ja sosiotetaan se semmoiseksi juoksevaksi. Nyt rupesi uppoamaan. Eli kokeilemalla voidaan kehittää ja tätä voidaan sitten luonnollisesti tehdä hyvin erilaisissa tilanteissa. Toisaalta kokeilut voivat olla hyvinkin laajoja kokonaisuuksia. Esimerkiksi perustulokokeilu, joka on nyt käynnissä Suomessa, jatkuu vielä tämän vuoden loppuun asti suunnitelmien mukaisesti, jossa arvioidaan, että miten tämmöinen perustulomainen sosiaaliturva vaikuttaa ihmisten halukkuuteen ottaa vastaan töitä. Eli siinä on nimenomaan työttömiä työnhakijoita tässä kokeilussa mukana. Ja tätä arvioidaan hyvinkin seikkaperäisesti tämmöisellä tutkimuksellisella koeasetelmalla. Täällä pyydettiin omaa katuuskottavuutta lisäämään. Ehkä pyrin omaa virkamiesuskottavuuttani tässä hieman boostaamaan. Eli mun kulma kokeiluihin liittyy juuri nimenomaan, että miten sitä vaikuttavuutta voidaan mahdollisimman luotettavalla tavalla tutkia. Ja on ollut mukana tässä perustulokokeilun laadinnassa ja just siinä pohdinnassa, että miten siitä aidosti saadaan se ymmärrys, että oliko sillä vaikutusta vai ei. Mainitsin tosiaan, että kokeilut voivat hyvin eritasoisia. Tässä on lueteltu 6 hallituksen käynnistämää strategista kokeilua. Ehkä vähän valitettavaa on se, että näitä sinisellä pohjalla olevia kokeiluita ei mitenkään hirvittävän tarkasti arvioida. Mä väittäisin, että ne ei saa kovin kovia pisteitä edellisen puheenvuoron esittäneen professorin mielestä, jos lähdetään miettimään sitä, että miten niiden vaikuttavuus tutkitaan tai todennetaan. Mut perustulokokeilu tehdään tämmöisenä satunnaistettuna vertailukokeena, joka on yksi parhaita tapoja ymmärtää kausaliteetteja. Ennen kuin mä menen siihen, mä otan tähän välikysymykseen, jonka mä olisin halunnut esittää näin jälkikäteen tässä Kahoot-järjestelmässä teille. Nyt voitte äänestää tällä hyvin perinteisesti nostamalla kättä. Eli klasteria poistetaan, niin siinä on vähän kahtalaista koulukuntaa. Jotkut on sitä mieltä, että se pitää nopeasti repäistä. Toiset on sitä mieltä, että se pitää hellästi ottaa pois. Eli ne käsi mahdollisimman suoraksi pystyyn, ketkä on sitä mieltä, että se pitää nopeasti repäistä. Huhhuh. No, ne ketkä on sitä mieltä, että se pitää hellästi ottaa pois. Äsken näytti, että valtaosa oli sitä edellistä mieltä, että äänestikö joku 2 kertaan, mutta enemmistö oli sitä mieltä, että pitää nopeasti ottaa pois. Tiedä, perustuuko tämä teidän intuitioon, kokemukseen vai tutkimuksiin. Palataan tähän intuitioon kohta. Palataan siihen vaikka saman tien. Asiat, jotka voi olla epäintuitiivisia, voi itse asiassa ollakin oikein. Ja asiat, jotka voivat olla meille intuitiivisia ja vaikuttaa oikealta, ei välttämättä ollenkaan toimivia. Dan Ariely, joka on käyttäytymistaloustieteen professori Yhdysvalloista ja yksi
sen alan seuratuimpia ja arvostetuimpia tutkijoita. On Israelista kotoisin ja siellä suorittaessaan varusmiespalvelusta hän paloi pahasti. Hän joutui viettämään 3 vuotta sairaalassa, jossa häntä hoidettiin, vaihdettiin niitä siteitä säännöllisesti ja hänestä tuli kokemusasiantuntija liittyen kipuun. Ja sieltä sitten päästyään hän ei ehkä kauhean yllättäen rupesikin vähän tutkimaan, että miten ihmiset kokevat kipua. Ja hänen tutkimuksensa mukaan laastarit tai tämmöiset hoitoliinat tai siteet pitäisi ottaa mahdollisimman hitaasti pois, jolloin tuottavat mahdollisimman vähän kipua. Ihmiset arvostaa sitä enemmän kuin sitä, että se revitään nopeasti pois. Hän yritti sanoa hoitajille aikana, että ota se rauhassa pois, mutta heidän intuitio oli se repäistä mahdollisimman nopeasti. Miten me voidaan vähentää sitä harhaa, joka syntyy siitä, että intuitio ei vastaa sitä todellisuutta, mikä on parasta? Mä esittelen nyt tässä teille rautalangasta vääntäen, minkälainen on satunnaistettu vertailukoe. Ja tämä on asia, jota mä pyrin omassa roolissani valtioneuvoston kansliassa edistämään Suomessa, erityisesti niin, että se hyödynnettäisiin paremmin ministeriöissä ja virastoissa. Eli meillä voi olla 2 toimintamallia. Toimintamalli A, joka on se uusi, jonka vaikuttavuutta ei oikein tiedetä. Ja sitten meillä on se toimintamalli B, joka on, sanotaanko se nyt käytössä oleva tapa. Ja halutaan sitten nähdä, että miten se toimintamalli A toimii. Lähdetään siitä liikkeelle, että meillä on se joukko ihmisiä, joista valitaan kohdejoukko siihen tutkimuksiin. Se voi olla sitten vaikka 16-23-vuotiaat nuoret tai 25-58-vuotiaat työttömät työnhakijat. Jotta me voidaan tietää, että miten se uusi toimintamalli toimii, meidän täytyy jakaa nämä ihmiset 2 ryhmään. Toista sanotaan käsittelyryhmäksi ja toista verrokki eli kontrolliryhmäksi. Ja käsittelyryhmä on se, joihin kohdistetaan sitten tämä uusi toimintamalli. Miten me jaetaan nämä ihmiset tähän on seuraava kysymys. Hyvä tapa tai paras tapa on jakaa ne satunnaisesti. Näin vältytään siltä, että haluttaisiin vähän niin kuin saada suotuisat tulokset ja valitaan ne kaikki terveemmät tai potentiaalisemmat yksilöt siihen käsittelyryhmään, että voidaan sitten todentaa tai näyttää, että tämä oli tosi hyvä tämä meidän juttu, kun tämä toimi näin hyvin. Mutta jotta voitaisiin välttyä siltä, sitä voi myös tapahtua tahattomasti, niin arvotaan henkilöt näihin ryhmiin. Voi tapahtua noppaa pyöräyttämällä tai vähän muillakin metodeilla. Eli nyt meillä on, voisi sanoa, 2 identtistä ryhmää, jonka tämä arpominen on mahdollistanut. Sen jälkeen otetaan kokeilu, kohdistetaan käsittely sen käsittelyryhmään. Tässä käsittely on tämmöistä vihreää säteilyä. Katsotaan, onko siellä vaikutusta. Ollaan kärsivällisiä, mennään koko kokeilujakson loppuun. Ja vihreä säteily johti siihen, että 3 muuttui oranssiksi, mutta samaan aikaan toisessa ryhmässä 1 henkilö muuttui oranssiksi. Kun tehdään arviointi, lasketaan ryhmien keskiarvot ja verrataan niitä toisiinsa. Voidaan todeta, että vihreä säteily oli vaikuttavaa. Hyvin yksinkertainen tapa ymmärtää, että toimiko joku asia vai ei. Eli tässä vielä kokonaisuudessaan, mikä on satunnaistettu vertailukoe. Miten tätä voidaan sitten hyödyntää käytännössä? Aivan ihan tuollaista koeasetelmaa voi olla vaikeaa luoda tuolla sosiaalipuolella, terveyspuolella, se voi olla vähän helpompaa. Tässä esimerkki Rotterdamista, Hollannista. Siellä koulupudokkaille oli kehitetty uusi ohjelma, se kutsuttiin lähikouluohjelmaksi. Ja tavoitteena oli tosiaan auttaa moniongelmaisia nuoria. Siitä luotiin mahdollisimman
hyvä. Sisäisi opetusta, työharjoittelua, terveyspalveluita. Tapahtui ryhmissä näille henkilöille. Oli mukana henkilökohtaista ohjausta. Tavoite oli luoda mahdollisimman niin kuin henkilölähtöinen ohjelma. Ja tämä vaikutti erittäin hyvältä kokonaisuudessaan. Onneksi joku keksi miettiä, että oliko tämä oikeasti vaikuttava. Ja siihen valittiin mittareiksi, kuinka paljon mukana olleet henkilöt sitten oli mukana opiskelemassa, tai työllistyykö ne, kauttiin myös rikostilastoja. Tämän ohjelman kustannukset per henkilö oli 14 000 euroa, mikä oli huomattavan paljon enemmän kuin siinä normaali käytännössä. Ja mitä tässä käytännössä sitten tehtiin, tämä satunnaistaminen, se tehtiin vähän soveltajan. Eli tässä elokuusta maaliskuuhun välillä henkilöt, jotka oli oikeutettuja saamaan palvelua, niin ensimmäinen ryhmä ohjattiin tähän uuteen, sitten seuraava perä aikana siihen nykyiseen, ja sitten taas uuteen ja nykyiseen. Ja tänä avulla pystyttiin sitten sanomaan, että mitkä oli vaikutukset. Todettiin, että se ei auttanut nuoria opiskelemaan yhtä sen enempää. Se ei parantanut työllistymistä ollenkaan. Mutta mitä se teki, oli se lisäsi rikollisuutta siinä kohderyhmässä, jota siinä autettiin. Eli tämä oli sekä kallis että täysin hyödytön. Onneksi joku keksi arvioida, että onko siinä mitään järkeä. Kiitos Markus. Erittäin kiinnostavaa. Syntyykö tässä kohtaa ajatuksia, kysymyksiä? Tässä oli. Joo, mä ehkä kysyn. Pyhäjoen Jukka, THL. Kysyn vähän yleisesti semmoinen asian, kun eilen, niin kuin tämän hypoteesin tai joko tai yhden hypoteesin tulokulman ehkä problematiikastakin, kun Hämeen Sanomissa paikallislehdessä eilen oli valinnanvapauskokeilusta ja siellä todetaan, että kun Hämeenässä aloitettiin vuosi sitten valinnanvapauskokeilu, kuviteltiin terveyskeskusten asiakkaiden vähenemään. Lopulta kävi aivan päinvastoin. Esimerkiksi Jukolan terveysaseman asiakkaiden määrä lisääntyi valtavasti. Jonot vain kasvoivat. Helpoimmin jonot olisi saatu purettua, jos käsipareja vain olisi lisätty. Ei siihen mitään valinnanvapauksia olisi tarvittu, sosiaali- ja terveysjohtaja Leppänen toteaa. Eli niin kuin ajatus siitä, että meillä oli ajatus, ja mitkä oli sitten, jos kysyttäisiin asiakaskokemuksia tämän jälkeen, kun ne kokee, että terveysasemalla jonot pitää, niin voi olla, että seuraavassa vaiheessa he hakeutuu taas erilaisiin juttuihin, koska heidän asiakaskokemuksensa ovat erilaisia. Ja tämä on nyt ajatus siitä, että lähdettiin yhden hypoteesin taktiikalla liikkeelle. Niin tämmöinen pohdinta tälle arvon asiantuntijalle. Kiitos. Tämä ei ollut tilattu kysymys, vaikka voisi luulla. Riippuu paljon, mitä ollaan tekemässä. Että toi tilanne vaikuttaa siltä, että siinä ei varsinaisesti oltu kovin tarkkaan tutkimassa. Sinänsä, jos ollaan tekemässä tutkimusta kokeilua, niin hyvin tärkeää, että on hyvin selkeä se hypoteesi, jota siellä selvitetään. Voi siinä olla parikin mukana, mutta toi kuulostaa enemmänkin kokeilulta, jossa on niin kuin ylipäänsä haluttu nähdä, että mikä tämmöisen muutoksen yleinen vaikutus käyttäytymiseen on, ja se nyt osoittautuu aika selvästi olevan se, että se lisäsi niitä jonoja, että sinällään se tuotti jotain tulosta. Kiitos vielä Markus, ja siirrymme tässä kohtaa eteenpäin. Tuossa viitattiin jo, että